Hei vaan taas. Kiipasan on nyt tällaisen koiran vieressä tässä. Taulu 7. Se rupee kohta hau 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 hau. Pitääkää sille luu antaa. Tää on rauhoitus. En tiedä. Elikkä ennen oli TV-sarja Lassie. Se oli vähän tän näköinen. Kollieko tää nyt on vaan tämä sanotaan oikeesti, mutta Lassi oli sellainen hyvä TV-sarja. Se oli Lassi on viisas poika. Pitkäkarvainen ja tuollainen erittäin sellainen lempeä ja sanotaan sellainen, että oikein ihmisläheinen koira. Nämä koirat ja kissat ja muut lehmät ja nehän kiinnostaa kyllä maalataan ja hevoset. Nämä on jotenkin sellaisia, ne on aina haasteellisia, että saa siihen se puhallettua se elämä sellainen, että se tosiaan niin kuin lähtee niin kuin elämään se kuva ja saa sellaisen tosiaan siinä sielukkaan kuvaan. Mutta tällainen kuva tässä vähän suurennetaan, niin vähän näette paremmin minkälainen se on. Että ei tässä nyt enempää, tämä on taas nyt tässä kerrottu se mikä on ja kuva on tällainen ja aina vaan lisätään sitten muutaman viikon kuluttua taas joku. Aikoinaan oli radiossa aina tuo, oli sellainen kuin tämä Markus Setä juttu ja se aina sellainen oli ihan kumman hauska ja mukava ohjelma. Niin minä olen nyt tämä Jarmo Setä.